Lately, we from within have been talking about it. Sure would be nice to hear this and hear that. No, kalastusjuttu tähän ensimmäisenä. Yhdellä Sepolla oli uisti, jolla oli tyytyväisyystakuu, että kun huomaat eron, saat rahasi takaisin. Tässä koskessa on ensinnäkin syksyllä rauhoitusaika, jolloin tuolla ei myöskään saa tallous. Siellä on taimanen poikaisia ja siellä on liikennemerkki, joka on tämmöinen opastaulu, jossa on tuo kalastuskielto merkitty tarkkaan. Mutta kyllä noilla kalamiehillä on tuo ammattitaito saada tuota kalaa, että me kun mennään pilkille, niin me ei saada mitään ja toiset saa sen kun vetää. Että sillä on väliä sillä uistimella. Kyllä, tietenkin. Koskessa aina mielellään koskiuistimia, semmoisia, mitkä ui siellä hyvin ja sitten niillä päästään erilaisiin syvyyksiin. Ja tuossa Kapeenkoskella se on vähän oikeastaan vuoden ajan mukaan, että kevään tulvassa vähän isommat, värikkäämmät uistimet ja sitten kesää kohti enempi tuommoisia luonnonmukaisia salakkajäljitelmiä, rusertavia, vähän pienempiä uistimia. Ja keväällä hitaampi potkuset ja sitten kesällä vähän nopeampi potkuset pienet uistimet toimii hyvin. Voi olla vaappuja, mutta sitten myös lipat ja lusikat toimii myös oikein hyvin. Ja erilaiset jikit ja litsit. Niin kalat kannattaa tietysti perata ja heittää perkeet linnuille, niitä ei kannata sisälle tuoda, se haisee melko lailla, mutta sen tietää jokainen, mutta uistelukalastus, niin se pitää olla vähän tietoa, miten se tapahtuu. Ja tuosta kalastuskieltokyltistä ei ole tarkempia kuvia, mutta tuo on kalastuslain tarkoittama koski ja virtapaikka, johon tarvitsee erilliset luvat ilmeisesti. Eli Kapeenkoskelle tarvitsee ensiksi valtion kalastuskortti. Ja sitten lisäksi vielä pitää olla Kapeenkosken omaa erityislupaa. Ja löytyy netistä ohjeistukset, miten sen luvan voi sieltä ostaa. Siellä on vuorokausilupia ja sitten on pidempiä lukia. Ne koskee tietysti vaan tätä yläkoskien aluetta. Se alempi koski on sitten semmoinen erityislupa-alue, mihin pitää vaan vuokrata sitten semmoisia pidempiaikaisia isompia lupapaketteja. Mutta sen pitää lupaa myyjän kanssa neuvotella ne erikseen. Mutta netistä löytyy Kapeenkosken nimellä löytyy kyllä miten luvat voi hankkia. Ja taimen on vissiin ainakin osan aikaa vuotta rauhoitettu ja kuhakin on rauhoitettu joskus johonkin aikaan ja noita rauhoitussäännöt sitten tarkoittaa sitä. No, rauhoitukset on sitten yleensä aina alkaa elo-syyskuulla ja sitten loppuu keväällä tai sitten toinen vaihtoehto loppuu marraskuulla ja sitten marraskuulla saa kalastaa taas sitten keväälle ja sinne kesälle ja sitten sinne syksyllä. Sitten vähän vaihtelee paikkoja. Kivikossa kannattaa liikkua varovasti. Olen käynyt muun muassa 3 valtakunnan rajapylkyä Kilpisjärvellä ja jos touhottaa, niin loukkaa kyllä varpaansa, mutta olen noissa paikoissa liikkunut ja hyvinkin tarkasti, mutta tuolla ei kyllä kannata touhottaa yhtään, että sillä iskee varpaansa. Toissa on kiinni melkoinen omaisuuskin noissa uistimissa. No kyllä, uistinpakkeja tietysti aina sen kalastajan mukaan erilaisia ja yleensä aina jokaisella on semmoiset omat luottouistimet ja kalastusvälineet, mitä käytetään enimmäkseen, niillä tietysti niitä saa.